No niin, ja oikein hyvää iltaa. Kello on 8 vähän yli ja tänään ei uusia pelaajia SBC:tä tullut, mutta on silti hiukan mielenkiintoista kontenttia, mitä mä tässä aion teille näyttää. Yleensä mä en siis tee videoita kontentista silloin, kun ei tule pelaajia SBC:tä. Ja kuten tässä näkyy, siinä pikaisesti vilahti, niin huomenna siis todennäköisesti tulee kaikki paketteihin, siis about kaikki spessulaput paketteihin. Siellä oli totyö ja kaikkea muuta. Ja on kyllä sinänsä tänä vuonna ehkä vähän tyhmä toi, että kaikki on paketeissa, kun oikeastaan millään niillä Halloween-lapuilla tai millään muillakaan oikeastaan ei tee mitään, koska siis tässä pelissä on niin paljon hyviä lappuja tällä hetkellä, että ne vanhojen pykamojen laput ei oikeastaan kovin kummosia ole. Ja tosiaan Throwback Merkin Matchups, tietenkin täällä joka torstai, täällä on maajoukkue peleistä ja siitä saa ton Jumbo Premium Gold Players paketin, mikä on niin kuin tuplat siitä 25K paketista, mistä saa pelaajia pelkästään. Se on niin kuin, kuulostaa aina hyvältä paketilta, mutta se ei loppujen lopuksi ole oikeastaan kovin hyvä paketti. Ja sitten täällä on tää video, tai siis tää minkä takia mä tää videon teen, eli Summer's Towers Upgrade ja Team 2 saa jonkun pelaajan. Ja mä oon tänne tän jengin kasannut jo. Mä voin näistä ihan hyvin luopua. Mä en tällä mehleelläkään mitään tee, mikä tänään aamulla tuli. Jos et ole vielä sitä aamusta backupinin kattonut, niin siinä oli sulla spoileri. Mutta joo. Eiköhän vaan submitata tää squadi. Ja joo. Elikkä nyt sitten, jos huomisesta lähtien illalla 8, kun alkaa availla paketteja, niin sieltä pitäisi sitten napsua koko ajan jotain spessulappua. No ei kai, että kyllä niinku hinnat laskee ihan pohjamutiin. Mä en kyllä ihan nähnyt, että oliko totsit siinä. Että totsien hinnat saattaa vielä pysyä ja totsit saattaa tulla sitten myöhemmin. Ne on yleensä tullut aina niinku vasta viimeisenä totsit. Ja Summer Stars Player tiimi kakkosesta. Mitähän mä täältä haluaisin? Mä en ihan muista, mitä kaikki tässä tiimi kakkosessa oli, mutta Lukaku olisi semmonen, minkä mä haluaisin. Se olisi kyllä aika kova. Mutta eiköhän vaan avata tää. Ja joskus nyt pitkästä aikaa tulisi joku iso nosto sieltä. Mä veikkaan kyllä, että mä saan sen mehleen takaisin. Se on ihan slattiin. Walkout. Summer Stars. Tanska. Ei, se on Sveitsi. Maalivahti. Kukas? Niin, täällä oli... Niin, tietenkin. Mutta tää nyt ei sinänsä ole katastrofi, koska tää menee mun jengiin jopa. Mullahan ei oo veskaa tällä hetkellä. Mullahan on siellä toi Burki maalissa. Miten ikinä sen nimi sanotaankaan. Ja se on kyllä oikeastaan ollut tossa maalissa pelkästään linkin takia tohon pisscheckiin, mutta mä nyt voin muuttaa tätä mun jengiä. Siis mä tiedän, että mulla oli vähän tämmönen rottomainen puolustus tämän viime viikonlopun. Mutta se oli ihan sen takia, että mä halusin testata Delaneita, ja mulla ei tossa keskikentällä aiemmin ole tilaa sille, mutta ehkä pitää jotain keksiä, ja me voidaan vaan joku tapsova heittää tohon noin. Sitten taas kaikki on iloisia, tai ehkä mä teen mieluummin jopa näin, ja sitten näin. Veikkaisin, että tää voisi olla ihan hyvä. Delane pelaa puolustajaa, siis CB tai ihan oikeassa elämässä, joten mun mielestä on ihan oikeutettu, että sitä voi pitää tossa noin. Toki Piszczekkikin pelasi puolustajaa, niin kuin keskuspuolustajaa, mutta niin. Mutta niin. Samuel Eto'o tuli tässä mieleen, 33 peliä VL ja rivalssia, pääasiassa VL, 78 maalia, 18 syöttöä, ihan älytön pelaaja. Ihan tajuton, suosittelen kyllä ehdottomasti. Dumfries oli ehkä vähän pettymys, en tykännyt ihan älyttömästi, ja muuten ei oikeastaan ole mitään uusista pelaajista sanottavaa. Delaney on ihan tajuttoman nopea, ja ihan siis pysyy alhaalla, ja on ihan jees. Mutta joo, sanokaa, että mitä te saitte tuosta Summer Stars pelaaja guaranteed paketista, ja joo, ei kai sitä muuta kuin vaan, että kiitos katsomisesta, ja hei hei.